Niin lähtee. Tässä muutaman... 30 astetta on tämmöiselle äkkiä aika paljon. Se on. Ei, täytyy vaan halliin siirtää, kunhan jo motonetista läjän putkeen tossa, niin saa nyt vetää tämmöisellä hyvin virtaavalla pikkuvaimentimella sitten 2,5 tuumaisena edestä asti, niin... Mä kuuntelin yksi päivä, kun sä ajot täällä kuuluu tonne, niin hieno soundi tossa kutosessa. Kyllä siitä. Kohta rupee käymään ihan kaikki. Niin on. Kyllä tää täytyy uusi akku ostaa, joku päälle 100 amperitunnin akku tohon, kun ei toi 55 mikä siellä on, niin oikein. Minkälainen dieselivero on kova? 595 kaikkinensa vuosi. Pienempi kuin Focuksessa.